ensimmäinen Wikipedia workshop viime keväänä, ja siitä oli niin valtavan hyvät kokemukset, me oltiin kaikki hirveän innostuneita sen jälkeen. Me ajattelin, että me halutaan ehdottomasti jatkaa tätä työtä. Ja nyt mä olisin vielä kysyä, Suuri taidehuijaus niminen ohjelma, ja samalla oli saanut tuohon Ateneum kutsun kyseisen taiteilijan näyttely, Modigliani, italialainen, ja sieltä löysin tietoja miehestä, ja televisio-ohjelmakin oli erittäin mielenkiintoinen, mutta Ateneumin näyttely on vielä näkemättä. Ja itse asiassa tälle Cesar van Everdingelle kävi, kuten monille aikalaisilleen ja Rembrandtin aikalaisille, eli hän sitten myöhemmin jäi Rembrandtin varjoon. Oman aikanaan hän oli hyvin tunnustettu taidemaalari. Mutta erikoistuminen oli juuri se, mikä takasi sen, että myöskin laatu saatiin hyvin, hyvin korkeaksi. Toi iso tiputus on se, että Wikipedia muutti kielilinkkisysteemejä toisen tyyppiseksi, että se on enemmän automatisoitu. Ja se myöskin näkyy siinä, että ihmiset ei tarvinnut käsi ylläpitää sitä ennen, ja se tiputti muokkausmääriä ihan selkeästi. Tämä on ihan hauskaa. Kaikki haluaa Wikipedia, ja välillä tuntuu, että siellä olisi jotain tietoa, mitä itsellä olisi. Ei mulla vielä tästä taideasiasta mitään tietoa ole, mutta teillä on hyvä käsikirjoitus. Niin. Tämä on ihan hauskaa. Mitä sä oot tehnyt tähän? Mä olen mennyt Hollannin kultaisen kauden yleisiä asioita ja lisännyt tuonne nyt näitä sen aikakauden taiteilijoita. Ja tässä pohdin, että mihin järjestykseen niitä laitaan, mutta päädyttiin, että suuntina ajan mukaan järjestykseen. Kiitos. Voisitte taas parannella. Kyllä, se on Wikipedia hieno puoli. Kyllä, joo, tämä on ihan hauska työkalu. Mitä sillä on tehty? On tämän ilan jälkeen, että näin Wikipedia on täällä. Täällä löytyy itse. 8 valmista. Joo, tämä on taas silleen niin kuin